Sitten puhutaan valtion yhtiöstä, joka tuo suomalaisille välillä liiankin paljon jännitystä elämään. Eikä nyt edes puhuta VR:stä tai edes Alkosta, vaan Veikkauksesta. Ja Veikkaus on ollut todella paljon uutisissa kesästä lähtien. Veikkaus joutui lopettamaan arveluttavan mainoskampanjansa, niiden toiminnan avoimuutta on kritisoitu, niitä on syytetty talouslukujensa vääristelystä ja pyyhkeitä on tullut myös peliongelmien vähättelystä. Siis Veikkaus näyttää tällä hetkellä pahemmalta kuin Jari Aarnion CV. Ja tänään Veikkauksen toimitusjohtaja Olli Sarekoski veti yhteen tämän viime kuukausien saldon. Meidän tulkita tämän syksyn yhteiskunnallisesta keskustelusta on se, että Veikkaukselta odotetaan enemmän. No shit, Sarekoski. Siis Veikkaus on onnistunut sössimään viime vuosina melkein kaiken. Katsotaan vähän, mitä kaikkea ne on touhuneet. Yksi Veikkauksen tärkeimpiä tehtäviä on vähentää rahapelien aiheuttamia haittoja. Veikkausuudistuksella ei ole onnistuttu vähentämään rahapelien aiheuttamia haittoja. Veikkauksen monopoliasemahan perustuu sille, että pelihaittoja onnistutaan vähentämään. THL kommentoi, että pikemminkin nyt on näkyvissä viitteitä siitä, että pelihaitat olisi lisääntynyt. Niin, kyllä se on niin, että kaikkien pelaajien pitäisi muistaa, että jos se ajoissa ulos, niin voi käydä yllättäen todella kalliiksi. Tämä pelihaittojen vähentäminen ei ole mikään pieni juttu. Suomessa peliriippuvaisten määräksi arvioidaan 124 000 ihmistä. Ja vertailun vuoksi Suomen kaikissa jalkapalloseuraissa on noin 140 000 pelaajaa. Eli peliongelmaisia on melkein saman verran kuin meillä on jalkapallon harrastajia. Ja kummassakin lajissa on muuten ihan yhtä suuret mahdollisuudet tulla pelaamalla rikkaaksi. Nämä ongelmapelaajat myös tuovat Veikkaukselle eniten rahaa. Kovimpien arvioiden mukaan pelaajista 5% tekee 50% liikevaihdosta. Ja nämä ihmiset ovat pääosin niitä, joilla ei todellakaan olisi varaa rahoittaa tätä toimintaa. Siis Veikkauksen monopoli on muuten varmaan maailman ainoa köyhiä kurittava asia, josta Juhana Vartiainen ei pidä. Veikkauksella on vaikea tehtävä. Pitää pyörittää pelifirmaa, mutta samalla pitäisi ehkäistä peliongelmia, eli hankkiutua parhaista asiakkaista eroon. Siis toi on vähän sama kuin hummerkauppiaat joutuisi luopumaan pienimunaisista miesasiakkaista, tai pienpanimot hipstereistä, tai hopeamitalien tuottajat Saara Aallosta. Veikkauksen isoin yksittäinen tulonlähde on pelikoneet, ja niitä koneita, niitä on valtavasti. Kauppojen eteisistä tuttujen kolikkopelien määrä ja niiden tuotto Veikkaukselle ovat kasvaneet selvästi tällä vuosituhannella. Ja myös pelaajien niihin häviämän rahan määrä on kasvanut selvästi. Rahapeliongelmaisia auttavan peluuripalvelun mukaan juuri automaattipelaaminen koukuttaa liiallisuuteen asti. Kaupoissa, huoltoasemilla ja baareissa näitä koneita on tällä hetkellä Suomessa 18 500, eli yksi aina 300 suomalaista kohti, mikä on sattumoisin sama määrä, mitä Suomessa on lääkäreitä. Ja itse asiassa pelikoneet ja lääkärit muistuttaa vähän toisiaan. Molemmat tyrkyttää hedelmää, pääsy niihin blokkaa useimmiten joku eläkeläinen. Ja kummankin luoksi mennään, jos pussin pohjalla on yllättäen vähän jotain ylimääräistä. Veikkaus toki jakaa paljon rahaa hyvin asioihin, kuten kulttuuri, urheilu ja sosiaalityöhön. Viime vuonna reilu 1 miljardi euroa, mutta ongelma tässä on se, että iso osa tästä hyvään tarkoitusta rahasta tulee peliongelmaisilta ihmisiltä, mikä on vähän niin kuin veisi pelastusarmeijan joulupataan 100 nallekarhoa, jotka on varastanut uudesta lastensairaalasta. Kaikki myöntää, että peliautomaatit aiheuttaa tosi isoja ongelmia, joten täytyyhän sille toisaalta olla joku syy, miksi niitä kuitenkin on edelleen ihan joka paikassa. Veikkauksen hallintoneuvoston puheenjohtaja Demarian Jukka Gustafsson, kerro sinä meille, miksi niitä pitää olla siellä joka puolella esillä? Ajattelin näin, että ihmisillä on myöskin sitten eri puolilla Suomea periaatteessa tasapuolisuuden merkeissä oikeus ja mahdollisuus pelata automaatteja. Ei tarvitse olla tasapuolisuuden merkeissä pelikoneita joka marketissa. Ei valtio järjestä tasapuolisesti koiran kakkaakaan kaikille pihateille, että on oikeus ja mahdollisuus astua paskaan. Täytyy kuitenkin sanoa, että uhkapeliongelma on sentään myönnetty. Veikkaus suunnittelee pelikoneisiin pakollista tunnistautumista ja on ilmoittanut vähentävänsä vähintään 3500 automaattia, mikä kuulostaa hyvältä. Mutta tutkimuksissa on todettu, että pelkkä määrän vähentäminen ei auta, vaan pitäisi puuttua myös pelien sijoitteluun. Eli ei siis riitä, että miettii, että paljonko niitä on. On hyvin tärkeää miettiä myös, että missä ne on. Vähän niin kuin Harvey Weinsteinin sormet. Ja jos me ei tiedetä, millaisia pelejä poistetaan ja mistä, niin se on vähän sama kuin poistaisi hampurilaisesta suolakurkun ja kuvittelisi, että no nyt on suurimman pudottajan voittova lähellä tässä. Ei oo, tulos on diabetes ja kysymys on, että haluatko tuplata sen kakkostyypiksi?
Tänään Veikkaus tuntui olevan kovin avoimena toiminnastaan, mutta aikaisemmin se ei ole ollut kovin innokas kertomaan edes sitä, miten valtavat määrät rahaa niiden peleissä oikeastaan pyörii. Ylen MOT-ohjelma kertoo, että rahapeliyhtiö Veikkaus käyttää kahta eri lukua yhtiön liikevaihdosta. Julkisesti Veikkaus puhuu 3 miljardin euron liikevaihdosta, mutta todellinen summa on 13 miljardia euroa. Siis toi on 10 miljardin heitto! Tai kuten se Hollywoodissa tunnetaan, Leonardo DiCaprion kampaus. Mutta 3 ja 13 eroa kuulostaa ihan mielettömältä. Mistä tämä oikein johtuu? Tämä johtuu siitä, että yhtiö vähentää liikevaihdosta peliautomaateista maksetut voitot. Silloin rahapeliautomaattien osuus liikevaihdosta näyttää muita pienemmältä. Siis Veikkaus pyörittää mieletöntä rahamäärää, mutta puhuu ääneen vaan murto-osasta siitä. Se on vähän niin kuin käänteinen kiinteistökuningas tai Kaisa. Mutta enemmän tästä laskentatavasta tulee kertomaan meille nyt Noin viikon studion Ursula Herlin. Veikkaushan siis yleensä käyttää liikevaihdon esittelyyn tätä kaaviota. Siinä pyörii suunnilleen sama rahamäärä automaateissa, loton tapaisissa peleissä ja vedonlyönnissä. Tällainen jakauma saadaan aikaan, kun näistä muista ilmoitetaan kaikki raha, mikä niissä pyörii, ja pelikoneista ainoastaan se osa, jonka Veikkaus ottaa sieltä automaateista ulos. Jos kaikki automaateissa pyörivä raha laskettaisiin mukaan, niin se kuvio näyttäisi tältä. Ei hyvä, mutta tämä nyt on tällainen, joku sanoo vihta, joku sanoo asiavirhe. Tämä kuulostaa kyllä aika harhaanjohtavalta tavalta esittää tämä asia. Ei ollenkaan. Itse asiassa kaikki tekee näin. Mä voisin havainnollistaa tätä asiaa vähän tällaisella havainnediagrammilla, jossa mä esittelen mun omaa vapaa-ajan käyttöä. Okay. Tän verran aikaa mä esimerkiksi käytän liikuntaharrastuksiin, niin kuin kuntosalilla käyntiin ja lenkillä käyntiin. Tän verran mun vapaa-ajasta mä vietän mun ystävien kanssa kahvitellen, käyden kulttuuritapahtumissa tai elokuvissa. Ja tän verran aikaa mä käytän somettamiseen vessassa. Okei, okay, mutta miksi sä ilmoitat tuosta somen käytöstä ainoastaan sen ajan siellä vessassa? Et sä muka muuten someta? Siis totta kai sometan, mutta jos mä ilmoittaisin sen määrän, mitä mä oikeasti sometan, niin sittenhän se näyttäisi ihan hirveältä. Se näyttäisi siltä, että mä en tee mitään muuta kuin sometan. Jep. Ja siis miettikää, tää on vaan mun vapaa-aika. Kelatkaa, jos mun työnantaja saisi tietää, kuinka paljon aikaa mä käytän somettamisen esimerkiksi työpäivän aikana. Mutta Ursula, siis sä oot töissä täällä. Ursula. Joo. Ursula Herlin. Mut näyttää siis siltä, että Veikkaus yrittää vähätellä peliautomaattien osuutta niiden liikevaihdosta ja niistä on muutenkin aika vaikea saada selvää. Viime viikolla nimittäin kerrottiin, että poliisi pyysi Veikkaukselta tärkeitä valvontatietoja yli vuosi sitten, mutta on toistaiseksi saanut vain yhden PowerPoint-esityksen. PowerPoint-esityksen? Te ootte poliisi! Teillä on siellä aseita, te voitte hakea ne tiedot. Siis pistäkää vaikka se sama porukka asialle, joka kävi tekemässä tilintarkastuksen Airiston helmeen. Ja parasta tässä on se, että Veikkauksen toimitusjohtaja Olli Sarekkoski ja varatoimitusjohtaja Veli-Pekka Nummikoski väittävät, että kyllä he ovat nämä tiedot toimittaneet, sanoipa poliisi tai toimittajat mitä tahansa. Kyllä me ollaan ne luovutettu, eli jos vielä avaan sitä, niin... Mut se ei pidä paikkaansa. Kyllä se pitää paikkansa. Yhtiö ei ole toimittanut niitä pyydettyjä tietoja. On selvä asia, että jos he katsovat, että ihan kaikki on toimitettu, niin sitten pitää toimittaa. Ja mä soitin tänään poliisihallitukseen ja sieltä kerrottiin, että he eivät vieläkään ole saaneet näitä pyytämiään papereita. No, tässä oli ihan varmasti ihan vilpittömästi semmoisia käsityksiä siitä, että toinen on ehkä olettanut antaneensa, mitä toinen on pyytänyt ja välttämättä niillä on ollutkaan. Miten niin toinen luulee antaneensa, mitä toinen on pyytänyt? Siis toi kuulostaa siltä, kun pyytäisi Tinder-matsia paljastamaan jotain itsestä ja saisi takaisin dickpikin. Tänään Veikkaus siis lupasi, että nyt kaikki muuttuu. Ja mä todellakin toivon, että niin käy, koska Veikkaus tekee paljon hyvää. Mutta niiden bisnesmalli perustuu ihmisten koukuttamiseen siihen, että kaunistellaan omasta toiminnasta annettua kuvaa ja kieltäydytään tekemästä, mitä viranomaiset pyytää. Ei, eihän mikään muu firma voisi toimia tolla tavalla. Tai voisi. Mutta se näyttää aika tyhmältä. Meidän erikoisuushan on tämä meidän todella koukuttava asiakasohjelma. Yksi risti saksi. Että mitä useammin sä käyt, sitä enemmän sä maksat. Mutta joillain kerroilla sä saatat oikeasti saada sen hiusten leikkuun, niin monet tulee sitten sen toivossa uudestaan ja uudestaan.
Yleensähän kampaamoissa käytetään näitä tavallisia peilejä, mutta meillä palturikampaamon leikkauksessa ajatellaan, että tämä meidän itse suunnittelema peili antaa paremman kuvan meidän toiminnasta. Mutta eihän tätä nyt ole leikattu. Kyllä, se on nyt leikattu. Eli jos vielä avaan tätä... Mutta eihän se pidä paikkaansa. Kyllä, se pitää paikkaansa. On ihan selvä, että jos nyt katsot, että ei ole leikattu, niin sitten ne pitää leikata. Jatketaan keskustelua. Noin viikon studion vieraana on toimittaja Matti Rämä. Tervetuloa. Sä olet pitkään seurannut Veikkauksen asioita ja tänään Veikkaus ilmoitti, että yhtiön toiminta tulee muuttumaan. Uskotko, että näin todella nyt tapahtuu? Veikkaus on mielellään kritiikkiin vastannut väistelemällä aina tuonne digitaalisen maailman suuntaan, että ihan sama mitä me täällä tehdään, niin maailmalla verkon peliyhtiöt kuitenkin tulevat ja vievät ja ikään kuin monopoliyhtiö ei voisi omaa takapihansa kontrolloida. Tänään infossa puhuttiin sentään näistä hajasijoitetuista peliautomaateista, jotka ovat suurin ongelma peliongelmien näkökulmasta ja joihin suurin osa kritiikistä on liittynyt ja saatiin jopa ihan konkreettisia lupauksia, että siinä mielessä on nyt ihan toiveikas olo sen suhteen, että ehkä tämä tästä vielä vähän muuttuu. Todella, sä teit näistä hajasijoitetuista peliautomaateista juttua Seuralehteen, joka on toiminut osittain sytykkeenä tälle Veikkaus-keskustelulle. Ja tässä jutussa selviää, että Veikkaus tosissaan sijoittaa näitä rahapeliautomaatteja alueilla, jossa on matalimmat tulot, alhaisimmat koulutusasteet ja korkea työttömyys. Niin miksi Veikkaus on toiminut näin? Jokaisella peliautomaatilla on tuottotavoite. Tuottotavoite täyttyy, niin pääkonttorilla laitetaan miettiä, että laitetaanko toinen automaatti sen viereen. Ja koska sitten vähävaraisimmat ihmiset pelaavat eniten syystä, että jos elät jatkuvassa niukkuudessa, niin se pelien olemassaolo ja niihin liittyvän mainonnan houkutus on suurempi kuin keskiluokkaisella talliaisella, joka pärjää ihan hyvin. Ylipäätään myös elämänhallinnan ongelmat tuppaavat kasaantumaan. Näistä syistä ihmiset, joilla olisi vähiten varaa hävitä, tuppaavat pelaamaan eniten. Ja kun aina uusi automaatti tuodaan voittava automaatin viereen, niin kohta niitä on siellä 10. Niin, siinä on varmaan vähän lähtenyt lapasesta toi heidän homma. Mutta nyt sanottiin siis, että vähennetään niitä automaatteja pitkällä tähtäimellä reilusti 13 500 näitä koneita. Niin vakuuttiko tämä? Onko tämä nyt semmoinen, että ne oikeasti ottaa sen tosissaan? Että vähennetään määrää? Se on konkreettinen lupaus, konkreettisin lupaus, mitä Veikkaus on aikoihin antanut. Peliautomaattien määrä Suomessa kasvoi aika reippaasti 90-luvulla vähän siinä lamavuosien aikaa, jolloin valtiolla oli tarvetta rahasta ja sitä sitten haettiin, mistä sitä vaan irti saatiin. Ja automaattien määrä on kasvanut siinä aikana näin korkealle tasolle ja tämä on ensimmäinen merkittävä pudotus siihen, että jos tullaan 3 500 alas ensi vuonna ja sanottiin, että jopa 8 000 pudotettaisiin sinne 10 000 pintaan, niin olisihan se merkittävä muutos, joskin muistini mukaan Norjassa on 4 000 automaattia ja se on ehkä se lähin vertailukohta Suomelle rahapelijärjestelmien tasolla. Mutta niillä on aika paljon enemmän öljyä, jos lama tulee. Hei, Suomen valtio omistaa Veikkauksen, niin mites poliitikoilla, onko niillä vaikeuksia vaikuttaa Veikkauksen toimintaan vai pystyykö ne vaikuttaa siihen vai tekeekö se ihan mitä se lystää tällä hetkellä? Vaikuttaa siltä, että niillä ei välttämättä halua aina vaikuttaa siihen toimintaan, niin. valtaa kyllä olisi, mutta saadaan miljardi rahaa tuolta jaettavaksi erinäisiin sinänsä ihan hyviin tarkoituksiin, joka sitten sen rahan pienentyessä niin pitäisi löytää rahaa budjetista. Ja tämä on semmoinen mekaniikka, joka ei tunnu poliittista järjestelmää kiinnostavan. Veikkausarvioinnin menettää 200 miljoonaa vuodessa nyt näiden automaattien karsimisen myötä. Seuraa mitä tahansa budjettikeskustelua, niin huomaa, että aika kivuliasta on luoda sinne lisää menoeriä. Ja tämä on suuri syy, mikä on selittänyt Veikkauksen toimintaa. Ehkä ne haluaa tarjota tämän veron tämmöisessä pelimuodossa. Ehkä sinne veroviraston sivullekin pitäisi kehittää semmoinen joku, että aina kun tulee palautus, niin voi kokeilla tuplata sitä. Kyllä. Peliautomaatithan ovat tavallaan vero, ne ovat myös vaan tavallaan, tai ovat käytännössä hyvin epäreilu sellainen, sillä verotetaan niitä, joilla olisi vähiten rahaa maksaa ja joilla muutenkin yleensä on elämänhallinnan kanssa eniten ongelmia.
muu osa meidän yhteiskunnan palveluista rahoitetaan paljon progressiivisemmalla verolla semmoisella, joka otetaan meidän palkan päältä pois. Että sen voi miettiä, että haluaako oopperaa tai hevosurheilua rahoittaa sillä kaikkein heikoimpien viimeisillä pennosilla vai sillä, että me kaikki maksamme jossain palkkaamme perustuvassa suhteessa veroon. Matti Rämö, kiitoksia, että olit noin viikon studion vieraana. Kiitos.